No niin, meillä on Kille tällä hetkellä menee On. nyt Kambutsean metsissä. Löytää, haistaa vihollisen. Haistaapa. Haistaa. Miks mulla on persease? En tiedä. Map näyttää. Mä yritän katsella sinne eteenpäin, mutta ei siellä näy ainakaan ketään. Voit mennä ihan rauhassa. Ainakin mun silmien mukaan. Voit ihan rauhassa mennä siellä, niin mä yritän katsella sinne eteenpäin, jos siellä joku puhuilee. Joo. Eipä näy mitään. Mä tuun kohta perässä. Mä lähden itse asiassa nyt tulemaan perässäni. Killen Adventuret metsissä. On. Mä kiipen puun. Missä ylhäällä? Kuoli. Hyvä. Joo, no mä kuulin sen äänenkin. Voi, Miten miten tässä vollilla? Hei, mistä vittu tossa se kämppää jossain peississä siinä. Niin kämppää kuitenkin. Käy niittaansa. Kille aamussa. Enkä ammu. Aamussa ne. Käy Kille ampuu. Siinä. on. Hyvä Killer. Niin me saatiin videolle Killen Uberit.